Joo, eli nyt taas tää pytty taas huonottu. Ja nyt tuli tehtyä taas vähän viilailuja. Mutta oikeastaan ei mitään tehoviilailuja vielä, vaan nuo pakoaakon reunat pyöristi. Ja sitten tätä C-huhtelua piti vähän viilata. Eli nyt kun tässä sylinderissä on ollut se ongelma, minkä mä oon selittänyt aikaisemminkin, että tää C-huhtelu on vähän liian leviä. Sitä ei viitti laittaa sitä männärenkaan katkoskohtaa tähän keskelle. Niin mulla on ollut se katkoskohta täällä sivussa. Mutta nyt sitä katkoskohtaa ei voi oikein laittaa enää tuonnekaan, koska se menisi muuten tähän lisäpakoaukkoon se männärenkaan toinen pää. Ja se olikin aika ihme, kun se ei ollut siinä jurva-ajossa kuitenkaan mennyt sinne. No, oli se saattanut myötä vaikuttaa siihen, että se hajosi se männänrengas. Mutta nyt kuitenkin mä oon kerran aikaisemmin kokeillut tätä, että se oli tässä keskellä se katkos. Ja se kesti siinä kyllä aika kauan, mutta sitten se lopulta hajosi. Mutta se saattoi johtua myös siitä, että siinä oli liian pieni se katkosvälyys. Niin nyt mä aion tehdä sillä, että mä laitan sen taas tähän keskelle. Mutta mä viilasin tätä yläreunaa aika pyöriäksi. Nyt se on tämmönen kaareva. Ja sitten tämä aukon alareuna menee niin alas, että se ei edes varmaan mene tänne asti se männärengas. Pitää tarkistaa. Jos se menee tonne, niin sitten mä pyöristän tätäkin vielä. Elikkä mä nyt viilasin tätä C-huhtelua vähän ylöspäin. Tolleen kaarevasti. Ja sitten myös sen takia, että kun mä porasin tämän, niin silloin nämä kaikki aukot laskee pikkusen alaspäin. Se johtuu sitten niiden pystykulumasta. Ja sitten kun tällä C-huhtelulla on suurin kuluma, niin se laski eniten alemmas. Ja sitten seuraava asia. Eli tässä sylinderissä, tässähän on edelleen yksi ongelma näissä aukoissa, että tämä C-huhtelu on paljon alempana mitä nämä muut. Nämä muut on ollut sen suunnilleen 130 astetta se ajoitus, mutta tässä C-huhtelussa se oli vain 110. Mutta nyt jälleen kerran, jotta ei tehtäisi liian montaa muutosta kerralla, niin kun nyt mä haluan testata vaan sen läppärungon vaikutuksen, niin nyt mä en ole vieläkään nostanut tätä selvästi. Se on vaan tolleen kaarevasti pikkusen nostettu. Eli tää on vieläkin matala tää C-akko. Ja tehdään sitten seuraavassa vaiheessa tämä, että nostetaan tää sille oikealle tasolle. No ja nyt mä kerron tähän vielä semmosen hauskan jutun. Eli kun mä viilasin tätä C-akkoa, niin mä en tietenkään halua, että se muuttuu se pystykuluma tässä. Niin sitten mä hyödynsin peruskoulun matematiikkaa siihen, että miten mä mittasin, että tää kuluma pysyy oikeana. Eli mä taivutin tämmösen tinalangan. Mä painoin sen tuonne aukkoon. Niin tuosta saa sen kuluma ja sitten mä muistin, että peruskoulussa opetettiin trigonometriaa. Ja monet tietysti kysyy, että mitä tälläkin tekee elämänsä tällä taidolla. Ja nyt voin rehellisesti sanoa, että sillä tekee mopovirityksessä ainakin jotakin. Eli nyt mulla on tää tinalanka täällä. Ja sitten mä asettelen tää suorakulma sillä, että tää pitempi sivu on se sylinterin pinnan mukaisesti. Ja sitten mä asettelen tämän toisen viivaimen tällainen, että tämä on se aukon kulman mukaisesti. Tuosta tähtään tuohon tinalankaan sen tolleen. Ja nyt meillä on tässä suorakulmainen kolmio. Ja nyt mitataan siitä 2 sivua. Tämä alempi sivu on viereinen kateetti. Se on 91 milliä. Ja vastainen kateetti on 68. Ja sitten mä muistin, kun matematiikassa opetettiin, että tämän kulman tangentti on vastainen kateetti jaettuna viereisellä kateetilla. Niin sitten lasketaan 68 jaettuna 91. Ja sitten otetaan käänteinen tangentti. Niin se sanoo 36 astetta. Mutta tämä kulma ei ollut oikea, vaan pitää saada tää tätä mäntää vasten oleva kulma. Niin silloin 90 miinus 36. Niin se on 54. Eli tuo C-kanavan pystysuuntaus on nyt 54 astetta. Ja tämä on se pyhä asteluku. Tai 55 oli Aprilia RSA. Mutta eiköhän tuo riittävän lähellä. Mutta tuo sen piti ollakin alun perinkin tässä pytyssä. Eli näin peruskoulun matematiikkaa. Minä olen tarvinnut sitä nyt mopoviritykseen. Saattais kyllä vanha opettaja hyrskähtää, jos se kuulisi, että mihin on oppilas tarvinnut matematiikkaa.
No niin, nyt olisi edistynyt tämä 80 läppärungon asennus. Ja nyt mä oon saanut tämän moottorin kasattua. Ja sitten mä 3D tulostin osia tähän läppärunkoon. Tässä on tämmönen välikappale, minkä avulla se mahtuu sinne. Ja sitten mä 3D tulostin TPUsta tiivisteet. Tää TP on tämmöstä kumimuovia. Tämä on todella hyödyllistä. Tällä voi tehdä näitä tiivisteitä ja no sitten mä tulostin tämmösen imukaulan myös. Ja tämä on tämmöstä 70 TPUta. Se 70 on se jäykkyysaste, niin 70 on tosi tämmöstä pehemiä. Ja sitten mä tulostin tämmösen panna. Niin tämä imukaula menee tämän panna sisään. Ja sitten tämä puristaa sen kiinni. Tässä on tosi edelleen vähän tiiveysongelmia. Mä yritin sulattaa tätä ja sitten muotoilla sen niin kuin mä länttäsin sen tuohon. Mutta ei tää ole vieläkään ihan tiivis. Ja sitten tähän läppärunkoon piti asentaa tämmöiset matalakantaiset ruuvit. Ja sitten nämä mustat muoviosat, nämä on tulostettu ASA-muovista. Se ASA on niinku, voisi sanoa, että se on tuplasti kestävämpää mitä se PLA. Tämän pitäisi kestää yli 100 astetta lämpöä ilman, että se alkaa vääntymään. Ja täällä on toinen TPU-tiiviste, mutta sen mä liimasin tuolla silikonilla tähän, kun sitä ei tahtonut saada tiiviksi. Ei se kyllä vieläkään ole täysin tiivis. Mutta mä nyt kassaan tämän lopullisesti ja laitan joka väliin tuota silikonia ja katsotaan, että pitääkö se sitten. No niin, eli nyt se tiivisteliima on kuivunut jonkun tunnin siellä. Ja nyt testataan, että onko se tiivis. Ja mulla on nyt tämmönen kiinni tässä. Eli mä oon aikaisemmin ostanut tämmösen jäähytysnestejärjestelmän testaussarja. Tällä voi niinku testata jotakin auton jäähytysjärjestelmää tai miksei mopoonkin, että onko se tiivis. Ja sitten tässä on noita adaptereita. Nämä tulee siihen paasuntasäiliöön. Ja sitten tässä on jotakin tämmösiä härpättimiä. Mä en oikein edes tiedä miten tuo toimii. Mutta sitten siinä on myös tämmönen käsipumppu. Niin tällä voi hyvin testata tämmösen kaksitahtimoottorin tiiviyden. Eli tällä pumpataan painetta tonne. Sitten mä oon tietenkin tukkinut kaikki muut reiät tästä. Nyt ei sattunut sytytystulppaa mukaan, niin tukin tuon tuluparejan kuumaliimalla. Ja sitten täällä pakolaapassa mulla on tuolla semmonen umpilaippa ja sitten tommonen TPU-tiiviste tuolla välissä. Ja nyt mä oon jo aikaisemminkin kokeillut tätä ja en oo saanut kunnolla pitämään. Mutta nyt mä koitin sitten viimeisenä laittaa sitä tiivistemassaa joka väliin tuonne, niin kokeilla, että auttuiko se mitään. Ja tämä pumpputestihan on tosiaan semmonen, että tämä paljastaa semmosia vuotoja, mitä ei muuten huomaisi kyllä varmaan mitenkään. Nyt kun mä oon kokeillut tätä, niin mä oon tajunnut, että mulla on varmaan aina ollut vuotoa tässä. Mä en usko, että ne mun aikaisemmatkaan imukaulat on oikeesti ollut tiiviitä. Mutta mä oon kumminkin huomannut, että semmonen pieni imuvuoto, niin ei se käytännössä vaikuta siihen tehoon, kunhan se ei ole mikään niin 5 millin reikä tuossa kyleissä. Mä aikaisemmin kokeilin semmoistakin, että mulla alkoi vuotaan tää Magnetostefa. Sen niin tiesi siitä, että kun tuonne suhautti cleaneria, niin se moottori sammu. Eli se vuosi aivan selvästi. Sitten mä vaihtoin sen ja se ei vaikuttanut siihen tehokäyrään millään tavalla. Mutta kyllähän se totta kai se on hyvä saada täysin tiiviksi. No niin, ja sehän vuotaa. Se vuotaa vielä pahemmin mitä aikaisemmin. Ei pysy paine sisällä. Ja nyt sitten voidaan kokeilla saippua vielä, että mistä kohti se vuotaa. Tuolla jossain takana on iso vuoto. Se suhisee ihan kunnolla. Mutta siitä ei jostain syystä tule kuppulaa. Ja muuten se sitten vuotaa vähän sieltä sun täältä. Ja mä oon tätä aikaisemmin jo tutkinut ja kokeillut
ja yrittänyt tehdä parempia noita tiivisteitä. Ja mä oon tullut aika lailla siihen tulokseen, että se on tosi vaikea näillä 3D-tulostetulla osilla saada täysin tiiviiksi. Yhdessä vaiheessa se oli jo melko hyvä, mutta nyt se on taas jostain syystä, siellä on joku iso vuoto. Ja yksi ongelma tässä on se, että kun tämä mun panta on muovia, niin tätä ei pysty kiristämään kovin tiukkaan, kun se antaa periksi. Jos tämä saisi oikein tiukalle viettyä, niin silloin se saattaisi pitää. Niin nyt lopullinen ratkaisu on ehkä se, että mä teen alumiinista tämän laipa. Mutta mä nyt kokkelen kuitenkin, mä teen vielä paksummat niistä TPU-tiivisteistä, että ne pääsee lytistyyn kunnolla. Ja sitten tämä mun imukaala oli huono, kun mä joutuin sulattamaan tuota. Niin mä teen tuosta vielä paremman versio. No niin, nyt kokkelin tehdä tämmösen 2 milliä paksun tiivisteen tänne läppärungon alla. Vanha tiiviste taas olikohan tää 0,8 milliä paksu. Tuntuis kyllä, että tuon pitäisi pitää. Joo, eli ei toimi tämäkään. Tässä on nyt tällainen ongelma, että se tursuaa tuolta välistä ulos. Muuten tämä olisi varmaan hyvä. Joo, eli nyt on tässä asennellut tämä sylinteri ja sitten mä oon mitannut nuo aukkojen ajoitukset. Ja nyt on pakko tunnustaa, että mä en oo tästä sylinteristä oikein koskaan mitannut niitä ajoituksia tarkasti. Vähän suurpiirteisesti mitannut sillä, että joo, se on 200. Vaikka oikeasti se on ollut 198 tai jotakin. Ja sitten mulla kesti aika kauan huomata, että näissä huuhteluaukkoissa on semmonen, että ne on niinkö tällä puolella 3 astetta ylempänä mitä täällä. Mutta no, vaikuttaa tai ei vaikuta, en tiedä. Ja nyt mä oon sitten tehnyt parannuksen siihen asiaan, eli nyt mä oon mitannut tarkasti nuo kaikki aukot. Ja nyt mä standardisoin tämä mun mittausmenetelmä. Eli mulla on tämmönen 0,3 millinen rakoutulkki, minkä mä oon taivuttanut tolleen. Ja sitten tämä on 3 milliä leviä. Niin mä teen sillä, että mä pistän tämän tänne näin. Sillä, että se on suunnilleen 45 asteen kulumassa tuossa aukossa. Ja sitten pyöritetään, kunnes se pysähtyy. Ja sitten mä otan tämän pois täältä. Ja sitten mä työntömitalla tälleen mittaa, että mä etäisyen tästä ylätiivistepinnasta tuohon männän reunaan. Ja sitten tässäkin tulee helposti heittoja, niin mä oon niin monta kertaa mitannut ja sitten ottanut siitä sen keskimääräisen tuloksen. Niin nyt vaikka tuo 19,95, sitten uudestaan 19,9 ja 95. Niin olisiko tuo se 19,93? Tietenkään mihinkään ihan mahdottomiin tarkkuuksiin ei ole järkeäkään ruveta. Semmonen, kyllä se 0,1 millin tarkkuus minusta riittää. Ja sitten kun mä oon mitannut nuo kaikki, niin sitten mä käytän semmoista laskuria laskemaan ne ajoitukset. Ja tässä mulla on nyt erittäin suttuisella paperilla niin kaikki nuo. Ja nyt on käynyt sillä, että kun tää sylinteri on porattu, niin ne ajoitukset on laskenut. Ja se johtuu siitä, kun ne aukot on tällaiset, niin sitten jos se sylinteri isonee, niin sitten tämä yläreuna laskee alaspäin. Ja se ei ole kaikissa aukoissa samanlainen, että kun niissä on erit ne pystykulmat, niin se C-aukko laskee eniten. Ja nyt mulla on täällä, että pääpakoaukko on 194,3 ja nuo lisäpakoaukot on 192 ja 193. Ja sitten nuo huuhteluaukot, A-aukot on 127 ja 129 ja B-aukot on 127 ja 129. No mitenköhän mä oon saanut sitten välillä sillä, että ne on toisella puolen korkeammat. Kyllä ne minusta vähän on. Tässä tämän taas näkee. Mä oon siis mittaillut tässä jo monta kertaa, sitten mä oon laittanut tänne sylinteriin alle noita simmejä, koska niitä pitää vähän sen nostaa. Ja nyt viimeisimmän mittauksen mukaan ne oli korkeammalla tällä toisella puolella. Joo, no eipä aata kun tsekaata taas. Kyllä niissä on eroa. Siinä on 0,4 milliä eroa. No kumminkin niin, nyt tässä on pointti se, että nyt pitää saada ne ajoitukset samaksi mitä ne oli ennen tätä läppärungon muokkausta. Ettei tuu muuttujaa siitä, että ne onkin erit ne ajoitukset. Ja nyt mä pistin sen verran alatiivisteitä tänne alle, että nyt ne pitäisi olla.
Tosin tässäkin on nyt semmonen ongelma, että mä mittasin eri tavalla ne ajoitukset viimeksi. Viimeksi mä katsoin vaan niinkö silmällä, että joo, nyt se alkaa aukeamaan tuo aukko. Mutta mä oon itse asiassa sitäkin määrittänyt nyt tässä, että paljonko siinä voi olla virhettä. Mä kokeilin eri paksuisilla rakootuluukella. Tässä on puolimillinen. Niin tällä se niinkö pikkusen muuttuu se tilanne. Niin näillä rakootuluukkeilla saa niinkö 2 asteen eroon. Elikkä se ei oo kovin iso. Tai itse asiassa mä kokeilin 0,10 millistä ja sitten tätä puolimillistä, niin näillä saa 2 asteen ero. Tämä 0,10 millinen on hankala, kun tämä pääsee taipumaan sillä liikaa, niin siitä tulee paljon heittoa, että milloin nää niinkö päätät, että joo, nyt se on oikein siellä. Mutta tällä paksummalla siinä ei oo semmoista heittoa. Mutta mä sitten päätin, että tää 0,3 on kaikista paras. Mutta kyllä mä nyt sanoisin, että kaiken mittaustarkkuuden valossa, niin nyt tässä saa samat ajoitukset mitä silloin. Tai no, joo. Nyt se CAK on noussut sen. Elikkä CAK on nyt 122,6 ja se oli ennen 110. Elikkä se on noussut 12 astetta. No, tämmöstä tämä vähän on. Teoriassa kaikkia voi aina testata silleen niinkö erikseen, että vaan yksi muutos, mutta käytännössä se on paljon vaikeampaa. Ja nyt kun tää sylinteri on nostettu, niin nyt tähän se skuisivälyys kasvaa ja se välyys tässä kannen ja männän välissä. Ja sitten puristussuhe laskee. Mutta mä oon kokeillut näitä kansimuutoksia jo aikaisemmin sen verran, että mä pystyn kyllä sanomaan, että joku pieni muutos siinä puristussuhteessa, niin se on kyllä yksi parhaita niitä ei vaikuta juttuja, että sillä ei kyllä varmasti ole suurta merkitystä. Ja sitten tää skuisivälyys, tämä saattaa jonkun verran vaikuttaa yläkierroksiin, mutta sitä pystyy kompensoimaan sillä sytytysajoituksella. Nyt jos tää välyys tulee isommaksi, niin sitten täällä turbulenssi vähenee täällä palotilassa, niin sitten se palaaminen hidastuu, niin sitten pitää laittaa sitä ennakkoa lisää. Eli nyt kun nämä kansiparametrit vähän muuttuu, niin se on pienempi paha kuin se, että mä jättäisin matalemmaksi nuo aukot. Mutta mä voin tietysti sitten kokeilla taas laskea tätä sylinteri, että minkälainen se on sitten. Joo, eli mahdollisuuksiahan tässä on vaikka miten paljon kaikkia. Eipähän se ole se kampikammion puristussuhekaan enää samaa, kuin tässä on nyt tämä iso läppä. No niin, eli yläkerta on nyt valmis ja nyt sitten pitäisi vielä kiinnittää tää imukaula sillä, että se ei vuoja. Nyt mä oon saanut se sillä, että se ei vuoja kovin paljon näistä välleistä enää niin täältä. Mutta tämä vuotaa tämä imukaula niin liitos tähän läppärunkoon. Ja tuohon on jo ihan pilalla, kun mä oon yrittänyt sulatella sitä. Niin mun pitää vielä nämä tehdä uudet. Ja sitten tästä pitää tehdä vähän jäykempi. Katsotaan sitten, kun on saanut nämä tehty. No niin, nyt mä hoksasin, että on tässä sen verran paljon aikaa, että pakko kokeilla jotakin patenttia. Eli nyt mulla on tässä tämmönen metallilevy. Niin mä kuumennan toholla tämän metallilevy ja sitten länttään tämä siihen. Niin silloin tämä pohjan pitäisi tasoittua. Tuntuisi, että eikä se voi olla toimimatta. Mutta tää on ehkä mennyt liian ohueksi tämä laippa tästä. Oi vittu! Se olikin paljon tehokkaampi mitä mä luulin. Nyt tää on ihan kupera tämä levy. Mutta se ei ehkä haittaa. Se saattaa olla vaan parempi, jos se on niin tältä reunalta ylempänä. Kyllä se on aika tasaisen näköinen. Joo, eihän se toimi. Tämä on kyllä ollut todella vaikea projekti tehdä tämä. Alkaa pikkuhiljaa jo hermot mennä. No niin, eli tilanne on nyt eskaloitunut. Eli nyt kävi sillä lailla, että olin tietenkin kärsimätön ja mä tein saman tien alumiinista tämän laipan tähän, mikä kiristää sen kumikaula siihen. Ja tämä on ihan hyvä. Tämä on paljon parempi kuin se tulostettu. Tämän tulostetun laipan voi nakata roski. Tämä vaan taipuu liikaa, niin eihän se kiristä sitä tiiviksi.
Mutta sitten mun piti tämän kanssa yrittää vielä sitä huonoa kumikaulaa, mitä ei varmaan oikeasti ole mitenkään mahdollista saada enää tiiviiksi, niin mä sitten kiristin niitä puutteja liikaa ja tuostahan sitten napsahti palaa irti. Tässä on se palo. Ja se on tuossa on niin ohut seinämä, kun sitä on jyrsitty. Ja sitten siinä on teräviä kulumia. Se tietenkin aina terävästä kulmasta lohkia helposti. Ja sitten tuossa on vielä jotakin huokosia. Ei ne ole siellä Italiassakaan saanut valettua niin ihan täydellisiä valoksia. Hirviät huokoset tuolla, niin sekin on heikentänyt sitä. Mutta nyt tuo pitäisi saada korjattua ja siinä nyt on ehkä 3 vaihtoehtoa. Ensimmäinen on yrittää hitsata tämä tuohon tikillä. Sitten toinen olisi kokeilla semmoista alumiinijuotetta. Siinä olisi niin matalempi lämpötila. Tässä on nyt semmonen ongelma, että tuota ei kärsi kovin kuumentaa, koska sitten nämä mun epoksit pallaa täältä. Ja sitten on niin aivan kauhea työmaa. Pitäisi purkaa taas koko moottori. Ja sitten kolmas on se, että mä tekisin jonkun semmoisen uuden alumiinipalan, mikä hiotaan sopimaan tähän. Ja sitten se tulisi pultilla kiinni tuohon. Ja sitten joku uusi pultti tuohon. Mutta kyllä mä uhkarohkeasti kokeilen sitä hitsaamista ensin. Se on vaan, että rupeaako se räkimään hirveästi. Huonolla turilla siihen vaan tulee semmoista paskaa. Niin silloin sitä ei kyllä tule mitään, mutta hyvällä turilla se saattaa lähteä niin tulemaan semmonen hyvä sauma tuohon. Tai etes kohtuullisen hyvä. Ja sitten mä pistän komerää rätiin tuonne sisään, että ne epoksit ei pallaisi niin helposti. No ja nyt jotta olisi edes jonkinasteinen mahdollisuus onnistua tässä, niin nyt mä harjoittelen tämmöisen kappaleeseen hitsausta. Tämä on joku auto-osa. Sitten mä lohkasin sitten tollasen palaa irti. Tuossa on tuo seinämävahvuus suunnilleen sama kuin siinä lohkossa. Ja nyt pitää koittaa hakia tässä käsien asento ja kaikki mahdollinen, että ei tärisis käsi. Tämä on kyllä niin kirurgi hommaa tämä hitsaaminen. Pitää penkkikin olla aivan justiin sopivan korkunen. Ja sitten tämä Timco hitsikone, tämä pistoli, niin, tai tämä kolovi, niin tämä on oikeastaan aika huono. Tämä on liian jäykkä. Tämä kaapeli on niin jäykkä. Sitten tätä liipasinta pitää painaa liian paljon. Tämä on kyllä kevyt, mutta se liike on liian pitkä. Siinä kun sä alat painamaan, niin siinä heilasee pikkusen tämä. Niin mä oon huomannut, että täällä on helpompi hitsata sillä 4T-moodilla, että kerran painaa, niin se lähtee käyntiin. Ja sitä ei tarvitse niinkö pidättää. Minulla tulee lisää tärinää käsiin, jos pidättää sitä pois. No, eikö se oo sinä? Joo, aivan hirvittävää. Ei mitään järkeä. Nyt sullaa tää puristin. No niin, se tippu sinne. Joo, ei se oikein. Se on jotenkin hankala. Sitä ei saa aloitettua. Se on niin älyttömän tarkka. Siinä kun lyö sen valokaaren, niin siinä aluksi alkaa tulla semmoista kirkasta, mutta sitten jos ei heti onnistu laittaa sitä lisäainetta oikein sinne, niin sitten siihen tulee semmonen pussi ja lopputulos on tuo. Mutta sitten jos onnistuu aloittaa paremmin, että tällä lisäaineella saa siihen niin semmoisen alakupallon, niin, joka ei ole semmonen hirviä knööli, niin sitten sitä saa jatkettua. Tuo saa ehkä jopa kohtalaisesti. Mutta en tiedä. Pilalle se mennä. Mutta ja silti kokeilla. No niin, nyt sitten lähtis. Se on tuolla vanhalla imukallalla kiinni tuossa. Jos siihen saisi edes jotenkin kiinni se ja sitten loputtaa tää epoksilla. Se joko tulee nyt kuntoon tai sitten se menee entistä pahemmaksi. No niin, eli
Mä huomasin, että tuo korvake olikin vinossa, kun se imukaula ei mahtunut tähän kunnolla kiinni. Niin mun piti tehdä uusi levy tuohon. Ja nyt hitsaus näyttää noinkin hienolta, että siinä on 2 kyttyrää. Mutta epoksit ei ole ainakaan vielä palaan. Eli se on positiivista. Mutta tuo niinku heti kun siihen lyö se valokaari, niin sieltä alkaa kuplimaan semmoista paskaa. Siellä on niitä huokosia. Se on täysin mahdotonta yrittää tehdä tuohon mukaan jotenkin nättiä saumaa. Mutta mä vaan pikkuhiljaa yritän kasvattaa tuolla lisäaineella tuommoista palloa tuohon ja sitten kun ne on tarpeeksi isot, niin mä lisää sitä virtaa ja sitten koitan saada ne niinkö lörtsähtämään yhteen siinä. Tuntuisi, että se saattaisi olla niinkö hyvä strategia tässä. No niin, hyvät katsojat, saanko esitellä? Alumiinin korjaushitsaukset ammattitaidolla. Sanoisin, että se on ainakin jostain kohti tarttunut. Eikä sitä niinku... Ei se sitten ainakaan heti rapsaha pois. Ja sitten mä löysin, että se olisi ollut melkein samaa niin kuin tähän vaan täyttämällä tehdä kokonaan uusi korvake. Nyt se on osittain täytetty. Ja 2,5 tuntia meni aika. 2,5 tuntia. Mutta minkä hitsi heittää, niin sen epoksi peittää. Epoksilla täältä sitten tiivistettä. Ja nyt pitäisi laittaa tää tuohon jyrsimeen, että saa sen tasaiseksi. Ja epoksit ei vissiin palaan, että se on hyvä. No niin, eli nyt olisi valmistamaan laipan korjaus. Tuonne pisti epoksia ihan kunnolla, että se ei varmasti ratkia uudestaan. Ja sitten tänne sisälle, että se jotenkin pysyy tiiviinä. No nyt sitten kasataan ja toivotaan, että se ei kovin paljon vuoja. Ja sinne menee nyt Hondan läpäät. Ja nyt tällä läppämateriaalilla ja näiden paksuilla, niin sillä pitäisi olla hyvinkin paljon vaikutusta siihen toimintaan. Ja mä tiedän sen, kun mä oon itse kokeillut eri paksuisia läppiä ja siinä jopa oli vaikutusta. Mutta aloitetaan nyt näillä Honda alkuperäisillä. Nämä on lasikuitua. Nämä lasikuituiset ei vissiin ole niin ihan parhaat, mutta katsotaan miten toimii ja mietitään sitten. Ja sitten mä tulostin uuden tämä imukaula-osa. Se mikä mulla oli aluksi, niin se oli lyhyempi. Mutta sitten mä hoksasin, että se on lyhyempi mitä tämä mikä mulla on ollut viimeksi kiinni. Niin siitä tulisi uusi muuttuja. Niin sitähän ei voi tehdä, niin nyt mulla on, näissä pitäisi olla niin samaa pituus. Se kaasari uppoaa tänne, niin se pitäisi olla samaan pituuna. Ja myöhemmin kokeillaan sitten se lyhyempi imukaula. Senkin kuulemma pitäisi vaikuttaa. Mä oon sitä kyllä jo kerran kokeillut eikä vaikuttanut, mutta silloin se vuoti se imukaula. Että ehkä se sitten, jos saa kierroksia vielä enemmän ylös, niin ehkä se sitten vaikuttaa. Kyllä minä vaan niin toivon, että se ei vuoja. Mutta ei voi kyllä, en pistä paljon painetta, kun tuo tiivistämässä ei ole vielä kunnolla kuivunut. Mittari nousee ja ei oikeastaan edes laske. Kyllä se ihan pikkusen laskee. Mutta kyllä tuo on jo aika hyvä. Jes, tämä oli positiivinen yllätys. Se ei ole 100% tiivis, mutta kyllä mä väitän, että tuo on tarpeeksi tiivis. Jos se vähän vuotaa, niin siinä saattaa niin tyhjäkänti leijua ja se ei lähde niin hyvin käyntiin, mutta sen ei kyllä muuten pitäisi vaikuttaa. No niin, se on hyvä. Nyt voidaan kokeilla. No niin, tuomiopäivän mopo on nyt kasattu. Tai mielenterveyden menetyslaite. Siitä on jo melkein puoli vuotta, kun se on viimeksi ollut tässä. Nyt on moottori taas kasattu. Uusi evoluutioversio. Honda CR80 läppärunko. Red Valve Membran Inlaat. Ja nyt tähän totta kai on käynyt niin, että täällä on vesivuoto. Tietysti, kyllä. Se on normaalia. Ja sitten oli myös tullut bensavuoto tähän kiinalaiseen hannaan. Kun tää aukaisee, niin se alkoi pikkusen tiputtaa. Nyt se tiputtaa. Ja nyt on sen verran myöhä, että ei ole nyt energiatasot kohdillaan, koska tuosta läppärunkotestistä tulee nyt semmoinen spektaakkeli, että mun pitää käydä lattautumassa, että mä pystyn tekemään se.
pystyn tekemään jonkun hullun reaktio, että jos se ei vaikuta. Tai sitten jos tulee läpimurto. Mutta nyt on kyllä pakko ottaa kuitenkin soundchecki. Kyllä minua niin kiinnostaa, että kuulostaisiko se tehokkaammalta. Koska monesti sen kuulee, että onko joku vaikuttanut. Tai sitten ei. Mutta nyt katse, sen pitäisi lähteä käyntiin. Ei pitäisi kyllä olla mitään jako-avoimia männän päällä. Toivottavasti ei vaan ruiskua kauheasti vettä tuolta. On tämä mahtavaa. Taas pääsee päräyttämään erikoisasson tulille. Kumpa siinä olisi hevosvoimia tullut. Kuulusuojaimet päähän. Naapureille varoitus. No niin. Sen pituinen se. Eli nyt tässä kävi sillä lailla, että se kävi hirveän rikkaalla, niin mä pistin tuon bensahanan kiinni. Ja silloinhan sitten toki alkaa loppumaan bensa jossain kohti. Mutta mä sitten ajattelin, että kun mä huomaan, että nyt se loppuu, niin sitten mä taas aukasin tuota hannaa. Mutta eihän mä kerännyt reagoimaan siihen. Se alkoi pouaamaan ja sitten se pammaatti täällä. Tästä näkyy tästä imukaulasta läpi semmonen niin tulipallo tuolla sisällä ja se niin pammaatti tänne imupuolelle. Aika erikoista. En ole ikinä aikaisemmin nähnyt, että kävisi tollain. Ja sitten ei lähde enää käyntiin. Eli nyt hyvin todennäköisesti se pammaatti ne läpäät paskaksi sieltä. No, se on sitä. Ei se ole mikkä. Ei muuta kuin purkamaan. Mutta kyllä se kuulosti ihan mehevältä. Kyllä se tuntui lähtevän kierroksille kyllä melko maakkaasti. Että toivo on vielä korkealla. Saapa nähdä, pitääkö vaihtaa heti ne jotkut hiilikuituläpäät sinne. Joo, no läpäät on ehjät. Mikähän ihme siihen sitten tuli. Seuraava epäilyssä ottaa kampuraa Stefaa pamahti irti. No niin, eli nyt ongelma on se levinnyt. Eli siinä kävi sillä, että tämä vauhtipyörä oli päässyt löysälle. Mulla oli siinä tämä magneeton mutteri, niin se oli mennyt ihan pilalle. Siitä oli puoleksi lähtenyt kierteet. Mutta enpä mä jaksanut siinä alkaa hommaamaan uutta mutteria, niin mä sitten vettiin sen tuohon. Mutta se ei kun se jumiitti tuossa kierteellä, niin se ei mennyt kunnolla kirjelle. Niin sitten tää vauhtipyörä oli pyörähtänyt ja siinä oli tietenkin se sytytyksen ajoitus ihan pielessä. Ja se sitten sen takia pammaatti tänne kampikammioon ja sitten tämä Stefa lähti irti. No, mä nyt kerkäsin työntää sen tuonne jo kiinni melkein, mutta tuli pompannut ulos tuolta. Mutta nyt mä hommasin uuden magneeton mutterin ja sitten korjasin nämä kierteet. Näissä oli vähän kuhumuja näissä kierteissä, niin nyt tämä menee hyvin tuohon. Niin laitetaan vaan osat uudestaan paikalle ja kokeillaan. No niin ihmiset, nyt se alkaa olla aika lailla valaamis. Nyt mä asensin ne sähköt sinne takaisin ja ajoitin oikein. Se on nyt siinä MVT:n perusasennossa, mutta sitä tullaan säätämään tietysti. Ja sitten mä korjasin vesivuodot täältä. Tuonne piti vaan vaihtaa yksi O-rengas, kun se oli kulahtanut. Mutta nyt ei periaatteessa pitäisi olla mitään ongelmia. Ja H-hetki lähestyy, mutta sitä ennen pitää tehdä 2 juttua. Eli mun pitää pitää puheen ja sitten pidetään vielä 2-tahti rituaali. Rituaalilla kutsutaan ne hevoset sitten. Eli käydäänpä nyt taas vaihteeksi läpi, että mitä nyt tapahtuu. Eli nyt tähän mä oon tehnyt tätä projektia jo, onkohan se 4 vuotta jo. 3,5 vuotta sitten vallaan tuo sylinteri. Niin oikeastaan yksi tämän projektin suurimpia innoittajia niin on se hollantilaisen Rossamin video, mistä mä oon maininnut aika monesti
Sillä on siis semmonen penkitysvideo, missä se penkittää semmoista sen viilaamaa mopoa ja siitä mukaan lähtee 22 heppaa. Ja minullahan se ennätys on nyt 15,3. Ja tässä on edelleen se, että tämä minun penkki näyttää vähemmän. Se näyttää, mä oon niin sopinut, että se näyttää 1 hepaa vähemmän. Mä oon vertaillut sitä siihen vauhtipäiväpenkkiin. Eli se virallinen tulos on 1 heppa enemmän, mitä tämä minun penkki näyttää. Eli tähän minun penkkiin se on 14,3. Ja nyt mä oon sitä vuosikausia pohiskellut ja tutkinut, että miten sillä Rossemilla voi olla niin paljon tehoja. Että sillä olisi niin 7 heppaa enemmän kuin mulla. Ja sitten videolta pystyy aika hyvin näkemään, että minkälaisia osia sillä on. Sillä on siinä ne normaalit terpin lohkot ja sitten se terpin vakiopytty. Ja sitten se on viilannut sen pytyyn ja tehnyt itse siihen putke. Ja sitten sillä on se 80 CR-läppärunko, minkä mä oon nyt laittanut tuohon. Ja sitten kun mä sitä asiaa mietin, niin ja periaatteessa siinä on niinkö, no onhan ne kaikki osat erilaisia, mutta jos ajatellaan vaikka niitä lohkoja, niin eihän ne moottorilohkot, mä en mitenkään usko, että ne vaikuttaa ne vaikuttaa korkeintaan kuin 0,3 heppaa. Koska jos unohtaa se, että miltä ne lohkot näyttää, katsotaan vaan niitä sisuskaluja, niin siellä on täysin samanlaiset hammasrattat. Tai no ei ne nyt täysin samanlaiset ole, mutta se toimintaperiaate on sama ja ne on niin samaa koko luokkaa ne osat. Siinä on vain marginaalisia eroja niissä laakerikitkoissa ja niissä hammasrattaiden kitkoissa. Ja sitten jos mietitään tätä sylinterin kiinnitystä, tai tätä mistä se imuilma menee tänne, niin periaatteessa voisi luulla, että se saattaisi vaikuttaa jotakin. Mutta mä oon sen aikaisemmin kokeillut. Mä oon kyllä melko varma, että sekään ei oikeasti vaikuta. Mä silloin yhdessä videossa kokeilin jyrsiä semmoset 3 millin raput pois tästä, kun mulla on tää välilevy tässä, niin siinä oli hirviät raput. Ja se ei vaikuttanut yhtikäs mitään. Joten minä en usko siihen, että nämä erilaiset lohkot, niin nämä ei voi selittää edes yhtä hevosvoimaa sitä erosta. Voin toki olla väärässäkin. Ja sitten on tietysti tää sylinteri. Tässähän on nyt kans se iso ero, että mulla on tämmönen vähän eksperimentaalisylinteri, missä on ne kanavien takakoukut puuttuu. Ja siitä mä oon selittänyt yksityiskohtia yhdessä aiemmassa videossa, niin ei mennä nyt hirveästi niihin. Mutta mä oon myöskin tehnyt toisen sellaisen, tai mä oon tehnyt 2 sellaista sylinteriä, missä on ne takakoukut. Toki mä en oo testannut niitä vielä läheskään riittävästi, mutta kyllä mä väittäisin, että niistäkin testeistä pystyy jo näkemään, että ei se pelkkä koukku tee siellä mitään ihmeellistä. Toki siinä oli kyllä aika iso ero siinä, että minkälainen teho-ollut siinä oli. Niissä koukkusylintereissä oli päinvastoin paljon huonompi teho mitä tässä. Mutta se nyt saattaa johtua jostain muustakin. Ja sillä Rossemillahan on siis se terpin vakiosylinteri, missä on ne koukut siellä. Ja no se on tietenkin viilannut ne koukut ihan uuteen uskoon. Mutta siitäkin jos netistä löytää hollantilaisilta foorumeilta kuvia, siitä löytyy semmoset kuvat vahamalleista, mitkä se on tehnyt niistä kanavista. Ja siinä mulla herää kysymys, että voiko se selitys olla se, että onko se osannut niin hyvin viilata ne huuhtelut, että onko ne niin jotenkin herkät, että jos sä saat sinne 1/4 millin tarkkuilla viilattua täysin oikein, niin voisiko se tulla siitä se ero. Mutta mä en oikein jaksa siihenkään uskoa, koska sittenhän se olisi niin naurettavan pieni se todennäköisyys, että jos sillä on joku pikku kuoppa väärässä paikassa, niin siitä tippuu tehot jonkun 5 heppaa. Ainakin se mitä minä olen koettanut muutella näitä huuhteluita, mä siitä yhdestä sylinteristä mä viilasin näitä etuaukkoja vähän ylemmäksi, niin ei sekään muuttunut oikeastaan mitään siinä. Ja sitten mä myös täytin epoksilla tältä sylinterin alta niitä huuhtelun lähtöpäitä. Ja sekin oli semmonen, että siinä ei ollut minusta sanottavaa selkeää eroa. Se vähän riippuu, että vertaisiko kylmän vai lämpimän moottorin käyrää, niin se joko auttoi tai sitten ei. Että sen perusteella niin se ei vaikuta siltä, että ne olisi jotenkin äärimmäisen herkät ne huuhtelut, että voisiko siellä olla semmonen taika, että jos satut saamaan ne täydellisesti, niin sitten tulee 5 heppaa lisää. Voi olla, mutta minä en kyllä siihen oikein jaksa uskoa. Ja sittenhän meillä on tää pakoputki. Ja tästä pakoputkestahan on yleisesti tiedossa, siis sehän on tiedossa, että tämä on hyvinkin tärkeä osa, että
kyllähän se tää putki vaikuttaa. Mutta ainakin se mitä minä oon kokeillut, niin minun käsitys on se, että jos sulla ei ole putkia ollenkaan, tai jos se putki on suora, niin silloin tässä moottorissa ei ole tehoja. Mutta sitten jos sulla on niinkö etes suunnilleen oikea tämmönen paaseri täällä, niin kyllä se antaa silloin niinkö 80-90% siitä maksimitehosta. No tietenkään sitäkään ei voi sanoa niin yksinkertaisesti, koska sitten riippuu paljon myös tästä sylinteristä, että kuinka tehokas se voi olla. Ja mulla on ollut tää sama putki. Mulla oli tää sama putki silloin, kun tässä moottorissa oli alle 8 heppaa. Ja nyt siinä on 15. Ja tälle putkelle ei ole tehty mitään, paitsi muokattu tätä alakupäähalakasia. Ja sitten mä oon myös koettanut tehdä lyhyemmän version tuosta putkesta. Tällä olisi pitänyt tulla enemmän kierroksia ja sitten enemmän tehua. Ja se oli kyllä erittäin hämmästyttävää, kun mä kokeilin tätä, niin siinä oli aivan minimaalinen ero. Ei tullut mitään niin uskomatonta eroa tälläkään. No mä kyllä tuun kokeilemaan tätä vielä. Mä luulen, että se sytytysennakko oli siinä vielä, niin sitä olisi pitänyt kokeilla vielä myöhäisemmällä. Mutta ainakin minun niin empiirisen tutkimuksen perusteella niin ei tämä pakoputkikaan vaikuta olevan sillä tavalla herkkä, että se olisi jostain millistä kiinni, että tuleeko 5 heppaa vai 1 heppa lisää. Ja mä sanoisin, että jos sillä Rossemilla on joku uskomattoman hyvä putki, niin se saattaisi selittää sitä erosta ehkä 2 heppaa korkeinta. Ja sitten on kaasuttimen koko. Mä oon kokeillut 3 milliä pienempää kaasaria. Yhdessä kohti mä niin vaihtoin ne peräkkäin. Mä vaihtoin ensin sen pienemmän. Tämähän on 2.6, niin mä vaihtoin 2.3. Sillä laski pikkusen tehot ensin, mutta sitten kun mä säätin sitä, niin se alkoi nousemaan. Ja sitten se oli niin samalla tasolla. Ja sitten mä vaihtoin takaisin tämän 2.6, niin siinä ei ollut mitään eroa. Ja sitten vielä lisäksi sillä Rossemilla on siinä videossa 20 millinen kaasari. Ja se on todella paljon pienempi kuin tämmönen 2.6. No se on kyllä mun mielestä jo erittäin epäilyttävä. Mutta se ei ole kaasarista eikä kaasarisäätöistä. Ja sitten on puristussuhe. No mä oon kokeillut vissiin 2 eri kantaa, jossa on eri puristussuhe ja sitten kokeillut muuttaa sitä, sitä skuisalueen leveyttä ja sitä välystä. Niin ei oo massiivista eroa, se tekee ehkä puolen hepaa eroa. Niin mitäköhän muuta? En oikein tiedä. Mutta joka tapauksessa niin nyt mä oon päätynyt siihen, että tämä läppäventtiili, tämän täytyy tehdä jotakin siinä. Koska se on tätä isompaa läppäventtiiliä mä en oo kokeillut. Ja jos tutkii sitä vakioventtiiliä ja sitten tätä CR80 venttiiliä, niin se näyttäisi, että tämä on jonkun 20% isompi tämä CR80 venttiili. Niin sitten mä oon päätynyt siihen, että tämä on ainut semmonen järkevä selitys, että tämä voisi selittää muutama hepaa siitä erosta. Ja sitten mulla on myös pari muuta perustelua, että miksi tää voisi auttaa, niin jos siinä 80 crossissa, niin jos semmonen antaa 25 heppaa takarinkaalle, niin se tarkoittaa sitä, että sillä ilmamäärällä, mikä menee tästä läpi, niin sillä tulee se 25. Ja silloin, vaikka sylinteri on eri kokoinen, niin se ei silti muutu se ilmamäärä, että koska se teho tulee sitten polttoaineesta ja ilmasta, niin se massavirta, että se täytyy olla verrannollinen siinä. Tästä täytyy mennä samaan verran ilmaa läpi tällä 50 pytyllä, mikäli tämä tuottaa samaan verran tehua. No, tämä nyt on vaan tämmöstä rautalankapäättelyä, mutta se ainakin kuulostaa, että kyllä tämä auttaa, tämän täytyy auttaa. Eli siis tällä 50 sylinterillä niin siinä täytyy olla 25 heppasen koneen tämä läppäventtiili. No niin, nyt on jälleen kerran selvitetty kaikki perusteet, että miksi pitäisi vaikuttaa. Ja sitten täytyy heittää veikkaus, niin paljonkohan veikkaisi? No ei tietenkään vaikuta mitään, sehän on se perus. Mutta sitä en usko, että tulee 20 tai 22. Se on vaan liian iso hyppy, ei se voi suoraan tulla. Mutta mä voisin uskoa siihen, että nyt saattaisi lähteä 17. Ja sitten se 20 saadaan sillä, että lisätään kierroksia ja sitten aletaan kiinnittää enemmän huomiota yksityiskohtiin. Kokeillaan erilaisia putkia ja sitten viilataan tuo sylinteri niin hyväksi kuin mahdollista. Mä tutkin sieltä tarkkaan ne kanavien muodot sillä vahajutulla. Jos nyt tulee 17, niin silloin ollaan hyvällä polulla. Mutta jos ei tuu,
Jos jää alle 15,5, niin silloin on pettymys. Silloin ei käytännössä vaikuta. Viimeksihän se oli se 15,3, mutta siinä nyt on aina vaihtelua. Sanotaanko, että jos on 15-15,5, niin silloin ei ole minun mielestä vaikuttanut. Toisaalta silloin ei ole mennyt huonommaksi. No niin, ja seuraavaksi mä aion käyttää rituaaliesineitä. Sä tarvitaan nyt kaikki mahdolliset hengelliset voimat. Kaikki niin 2-tahtivoimat, mitä voi saada vaan niin manattua. Ja nyt mulla on tässä tämmönen ja sitten on Minaarelin alkuperäinen sylinteri. Tämä on vanhan mallinen 112 merkintä. Näitä ei löydy enää paljon. Ja sitten mulla on 20 hevosvoima sikaari. Tämä nyt siunataan tässä. En tiedä, toivottavasti joskus saisi polttaa tämä. Näin. Se henki siirtyy nyt tonne. Nyt voidaan aloittaa penkitys. No niin, eli penkitys ei alkanut hyvin. Eli nyt siinä on semmoinen ongelma, että se ei jaksa lähteä kiihtymään. Se vaan rupeaa röttäämään siinä jossain 8000 kierroksessa. Ja sitten täältä tulee hirviä pilivistä ja bensaa. Ja nyt hyvin luultavasti se syy on se, että ne Hondan alkuperäiset lasikuutuläpäät, niin ne on liian löysät. Ne on saattanut 40 vuoden aikana löystyä jo jonkun verran, niin siinä tulee sitten semmoinen resonanssialue, että ne alkaa poukkoilla näillä päät siellä. Se on periaatteessa ihan normaalia, mutta se ei pitäisi näin pahasti tehdä. Ja sitten se rupeaa puhaltaan takaisinpäin sitä ilmaa tästä. Ja sitten se ilma menee niin monta kertaa tämän kaasarin läpi ja se joka kerta ottaa lisää bensaa sitä. Niin se käy sitten aivan hirveän rikkaalla ja se ei pysty kiihtymään. Ja sitten mä yritin tietenkin pienentää sitä suutinta. Siinä oli aluksi 150 ja lopussa laittoi 120, eikä se siltikään käynyt oikein hyvin. Ja sitten jos sitä laahentaisi lisää, niin sen saisi kyllä, että se pääsisi yli siitä röttäämisestä, mutta sitten siinä käy niin, että kun se loppuu se tuplarikastus, niin sitten se meneekin laahemmalle. Niin sitten se olisi siinä parhaalla tehoalueella justiinsa, niin se olisi laahella. Niin se ei onnistu sillä lailla, siinä kävisi vaan huonosti. Eli nyt mä kokeilen vaihtaa tänne jäykemmät läpäät. Ja mä oon kyllä valmistautunut tähän, että niitä läppiä pitää vaihtaa. Sinne pitää kokeilla joku sopiva jäykkyys. Sillä saattaa olla hyvinkin paljon merkitystä sillä sopivalla jäykkyydellä. Joo, eli nyt mä purkin tämän läppärungon. Ja tässä on nämä Honda alkuperäiset läpäät. Nämä on 0,4. Eli yllättävän paksut jopa. Mutta nämä on lasikuitua, niin nämä ei ole vissiinkään niin jäykät mitään hiilikuitu.
Mutta mahdollisesti nämä on kulahtanut. Onhan näillä jo ikää sen verran. Eli nyt pitäisi saada jäykemmät läpäät tähän. Ja mulla ei oo tähän valmiita läppiä. Mutta mulla on tämmöset AM6 Malossin viriläpäät. Nämä on 0,25. No, vähän liian pieni. Mutta mä laitan nämä alakoperäiset tähän ja sitten nämä tähän päälle lisää jäykisteeksi. Ja nyt joku varmaan kysyy, että mitä ihmettä, että eikä noin kannata tehdä, että laittaa päällekään näitä. Mutta tää on itse asiassa mullekin vähän uusi juttu. Mä joku aika sitten luin, että tällä lailla voi tehdä, että näitä laittaa päällekkäin. Niin tällä lailla pystyy hienosäätämään tämän läppärungon resonanssiominaisuuksia tai ylipäänsä ominaisuuksia. Ja tuo menee melkein suoraan. Pikkusen pitää viilata näitä pultinreikiä lähemmäksi toisia. Eli nyt jos nämä on tarpeeksi jäykät, niin sen pitäisi ruveta kiertämään normaalisti. Sitten mä voin testata tehot ja sitten myöhemmin alkaa kaventamaan näitä lisäläppiä. Eli pikkuhiljaa kavennetaan näitä ja katsotaan, että lisääkö se tehuu. Hyvinkin mielenkiintoista, mutta tulee olemaan aikaa vievä. Vaan mikäpä se ei näissä juttuissa olisi aikaa vievä. No niin, nyt taas mallen läpäät siellä. Näyttäis kyllä ihan jees patentilta. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. 20 heppaa lähestyy, mä tunnen sen. No niin, nyt se kävi normaalisti, niin vaihdetaan nyt se isompi suutin takaisin. On melko varma, että se on nyt laihalla. Mutta se melkein onnistuu tekemään semmosen jekuun minulle, että se leipasee kiinni, kun se onkin nyt laihalla. Mutta onneksi mä oon oppinut näistä sen verran paljon, että nyt mä osaan aavistaa se. Totuuden hetki lähestyy. Kuvataan nyt tätä hevosvoimanäyttöä. Mäkin katon sitä samalla. No niin, hyvät katsojat, te näette sen, niin näin minäkin. Elikkä nyt siis minähän odottelin, että se voisi nostaa tehoa 3 heppaa. Eli edellinen numero tähän oli 14,3 ja avaamme tähän nyt taas tuo 13 ja 13. Ei tämä on taas. Hyvät ihmiset,
kaksitahtimoottorin lahja maailmalle. Harrastus, johon kuluu paljon aikaa, se tarjoaa paljon mielenkiintoa, keskustelua ja spekulaatiota, mutta tuloksiin voitte ainoastaan pettyä. Ja verrataanpa siihen edelliseen parhaaseen käyrään. Juu. Eli 1,3 heppaa on laiskistunut. Mutta tuohon on tullut paremmin. Jännittävää. Sitten tää on melkeinpä, että ei vaikuta. Jaa, taas jäädä sikaarit polttamatta. No mutta ei se kyllä oo säätöisä. Se siinä lopussa rupesi röpöttämään. Se ei enää halunnut kiihtyä. Elikkä se on rikkaalla. Ja sitten kun tuossa keskialueella on parempi, niin tuo luultavasti kertoo siitä, että siinä on aikaisella sytytys. Eli sitä pitää pistää vähän myöhemmälle. Mutta jos se nyt antaa 13, niin mä voin kyllä sanoa 90% varmuudella, että vaikka mä sitä miten säädän, niin se ei tule nousemaan tuosta. No mä luulen, että se saattaa 14 nousta. Mutta sen tiedän kyllä jo varmuudella, että mitään 17 se ei kyllä nyt tule antamaan. Mutta kokeillaanpa vähän säätää. Mä nyt luulen, että tässä päästään kuitenkin siihen perinteiseen plus-minus-nolla tulokseen, että jos sais tuon vanhan ennätyksen kuitenkin takaisin. Onkas se tämäkin touhu. 4 vuotta jo toimittanut tätä. Nyt oli 150. Tämä on 10 numeroa isompi mitä se oli se, mikä oli siinä edellisessä ennätyksessä. Ja tämä nyt olikin tarkoituksella, ettei se käy ainakaan laihalla. Laitetaanpa 140, olisiko se pelastaja. Mutta aina muistetaan olla positiivisia, että se ei hajoon. Pienemmällä suhteella vaan laiskista. 12 ja... No niin, eli 140 suuttimilla laiskistui vaan tuon verran. Mutta sitten kun pistiin sytytystä myöhemmällä, niin sitten se ainakin kuulosti huomattavasti paremmalta. Ja sillä tuli tonne ylös 13,5. Ja nyt jos vertaa edelliseen ennätykseen, niin nyt voidaan nähdä, että sytytys on varmastikin aika samassa kohtaa, kun se putosi takaisin tuohon, niin kuin mä arvelinkin. Ja nyt se pikkusen kuroo kiinni tonne, mutta puuttuu edelleen 0,8 heppaa. Ja täältä on erittäin huono. Se jotenkin tuntuu, että se röttää tosi paljon tässä tehoalueen alussa ja sitten se ihan yhtäkkiä nykäisee. Tekee semmoisen oikein kunnon nykäisy. Nyt saattaisi olla, että nyt jos pistäisi vielä pienemmän suuttimen. Kyllä mä vähän nyt aavistelen, että nyt jos mä pistän 135 suuttimen, niin sitten se pääsee tänne vanhaan ennätykseen. Mutta sillä nyt ei kauheasti juhulta. Ja sitten voi hyvin olla, että pitäisi nyt kokeilla niitä eri jäykkyisiä läppiä. Nehän saattaa nyt olla liian jäykät. Tai sitten edelleen liian löysät. En tiedä. Mutta kyllä mä olettaisin, että mikäli tää läppärunko tekisi jonkun merkittävän avun tähän, niin se ei ois taas tämmönen, että se niinkö
ensin on huono, sitten kun mä sääjän, niin se pikkuhiljaa lähestyy tuota vanhaa ennätystä. Että jos se oikeasti tekisi jonkun merkittävän avun, niin kyllä sitä pitäisi olla tässä vaiheessa merkkejä. Vaikuttaa, mutta ei vaikuta, sanoisin. Kyllä oli taas pettymys. Kyllä minun pitää itkeä taas tänä iltana. Päätä lyödä tätä tankkia vasta. Ei tämä kyllä oo mukavaa. Tuntuu melkein, että pitää pahoitella, kun ei tullut läpimurtoa nyt. Niin hirveästi petasin tuota läppärunkoa, että tämä on se. Ei hyvänen aika. Rob van Rossemia 22 heppaa. Joo, nyt muuten alkaa olla ideat aika lailla lopussa. Ja seuraavan toimenpiteeseen mulla kyllä on idea, tai oikeastaan jopa 2. Ja nyt jälleen kerran voidaan todeta, että imupuolen muutokset ei vaikuta ainakaan positiivisesti, ainakaan nyt heti. Ja aikaisemmin kaikki vaikutukset on tullut pakokanavan viilaamisesta. Niin yllättäen nyt mulla on taas toimenpide tuonne pakopuolelle seuraavaksi. Toivotaan, että sieltä tulisi taas piristystä tähän lohduttomuuteen. Ja seuraava video on varmaan Evinrudeista, tai siis Revinrudeista. Jospa se tuo tarjoaisi minulle jotakin positiivista. Kiitoksia taas jälleen kerran, kun katsoit mopovirittäjien suljetun osaston videoja. Täällä käsitellään nyt taas akuuttia pettymystä. Siihen pitää ottaa piristysruiskeita aina. Pitäisikö minun muuttaa sitä sikaarisääntöä, että jos tarpeeksi paljon ketuuttaa, niin se voi silloinkin polttaa se sikaari, että ei tarvitse aina jos läpimurto tulee, niin polttaa sikaari.